Moikka! Me ollaan tänään Spitalfieldsin markkinoilla, eli Itä-Lontoossa, tuossa Liverpool Street-aseman vieressä. Toinen paikka, mitä tänne pääsee, Shoreditch High Street Station. Ja älkää missään nimessä sekoittako sitä Liverpoolia siihen kaupunkiin, se on ihan vaan metroasema Itä-Lontoossa. Mä oon kuullut tarinaa, että joku joskus meni väärään kaupunkiin. Tää on sellainen markkina, joka on ollut itse asiassa ilmeisesti 350 vuotta täällä paikalla. Ja se oli alun perin tietty joku Helmetori tai jotain vastaavaa. Ja nykyään niin ehkä näitä tuossa alussa on kaikkea muuta kuin Helmetori. Joskus viimeksi kun mä kävin, mun mielestä täällä on vähän laadukkaampaa tavaraa. Nyt siellä on pelkästään jouluvuoropaitoja, mutta toisaalta ehkä tästäkin on tullut pikkasen turistimaisemmin viime aikoina. Mutta mä kävin taas itse asiassa ekaa kertaa vasta, kun mä olin asunut Lontoossa jo vuoden. Elikkä löysin sen silleen aika myöhään. Ja ekan kerran kun tuli, niin mun mielestä ihan sikamakea. Täällä on siis lauantaisin ja sunnuntaisin vähän erityyppiset markkinat. Lauantaisin, mä en itse asiassa muista kumpi, mutta tänään on lauantai ja tuolla vaatteita ja koruja. Elikkä sunnuntaina on varmaan sit se antiikkimarkkina, mä veikkaisin. Ja toiseksi täältä löytyy hirveästi ruokapaikkoja. Tuossa on pari perusketjuravintolaa, mutta sitten lisäksi löytyy Lontoon parhaat hampurilaiset. Mä näytän sen myöhemmin kanssa. Ja mitäs vielä? En mä tiedä, mennään kattoo. Törkeä makea hatu, mitä mä haluan kokeilla. You like this drink? Or do anyone eat it? 35 puntaa. Good laugh. It's quite cool, isn't it? It is. En mä tiedä, mitä mieltä olette. Pitäisikö hankkia? Mä oon 35 puntaa. Englannissa on sellainen outo kulttuuri, että jouluna pitää laittaa päälle mahdollisimman ruma ja kirkas ja värikäs joulu jumper, mikä se on suomen kielellä, tällainen villapaita. Ja tää poronen on suosikki. Ja sen lisäksi, että ei pelkästään jouluna pidetä tällaisia paitoja, vaan täällä on toimistolla joka perjantai, itse asiassa oli edellinen perjantai, meillä oli toimistolla myös tällainen Christmas Jumper Day, eli joka ikinen työntekijä laittaa päälle tuollaisen typerän näköisen paidan. Se on joskus keskellä joulukuuta yleensä ja se oli eilen. Ehkä pitäisi hankkia. Tää on just niitä hetkiä, kun mua ketuttaa ihan sikana, että mulla on laktoosi intoleransssi. Kattokaa, nyt löytyy kakkoja. On tosi ihan törkeästi erilaisia hampurilaispaikkoja, koska se on joku tämän hetken trendi ehkä. Mutta todella hyviä hampurilaispaikkoja. Sen takia ehkä vaikea keksiä, että mikä on oikeasti se paras. Niin mä sanoisin mun ja muutaman kaverin kokemuksella, että tää Bleecker Street Burger on ehkä se paras. The record executive that they interviewed, he looks like a pro. He looks like a pro. He looks. Se oli Spitalfieldsin markkina. Me käytiin ostaa vähän glögiä ja jatketaan tästä tänne Brick Lanein suuntaan. Jos täällä pyörii turistina, niin kannattaa ehkä aloittaa silleen, että menee eka käymään tuolla ja sitten tästä pääsee hyvin jatkaa ja näkee Brick Lanea.